onko täällä tuolia missään pukilla on aika pitkä matka tässä takana. Tähän voi istua. No ehkä pukki käytössä. Onko täällä kilttejä lapsia? Ei ole tässä ihan lapsia täällä, mutta no täällähän onkin sitten ihan. Mä ei hyvää päivää, onko sitä oltu kilttejä tänä vuonna. Pukilla on kyllä listaa, tontut on käynyt vähän katsomassa. Kyllä, jos pukki nyt oikein muistaa, niin kyllä on oltu kilttejä. Hyvä jatkaa samaan malliin. Hyvä tulee. Sitten täällä on lisää. Oletteko te niin, on täällä, jos pukki oikein tämä Adam tämä. Siellä oli kyllä täällä olla muutama pistänyt tontut vähän punaista kynää sinne, mutta enemmän siellä oli kuitenkin vihreä. Ihan hyvin on tainnut mennä kaikilla tämä vuosi. Täällä on paljon. Onko nämä tonttuja vai mikä tämmöinen? Kaikilla on varmaan tuottaa. Meillä on kulttuuritainen tontut, ne on kaikki vähän samanlaisia vaatteessa. Ne ei päässyt tulemaan. Meillä pukin aika hankala tulla tänne Libanoniin, kun ei täällä poro pääse. Nyt oli onneksi viime viikolla tuli lunta sen verran. Porolla pääsi lähemmäs ja sitten pukki sai lainaksi tuosta lentävän maton. Niin sillä sitten lopun matkaan ei mahdu paljon tonttuja siihen. Ja nyt kyllä pukilla alkaa painaa toi sen verran, jos täältä jostain istuu paikkaa. Jaa, mutta kuulkaas, nyt oli semmonen juttu, että sen verran ne tontut ennen kuin jäivät sitten sinne poroja syöttämään ja odottelemaan pukkia, niin ne antoivat jotain tämmöistä pientä tuotavaa pukille tänne. Nyt pukilla on silmälasit nimittäin lähti matkasta tuossa lentävän maton kanssa, kun tultiin sen verran tuulista. Pukki ei nyt oikein näe, että mitä sinässä laajossa lukee, onko tonttu auttaa sitä. Julia. Niin, Julia, onko täällä? No niin, kyllä. Sillä oli tosiaan kilttejä lapsia oltu. Näin, hienoa. Joo, siellä tontut korvatunturilla nakertanut näin, kun nakertanut näitä pitkään. Ja Kikillä on tässä. Onko? Mikäs tämä mahtaa olla? Hyvää joulua. Hyvä. Ja Adamille sitten kato, onhan sitä oltu se vähän kilttejä. Meille lahjat. Taitaa olla ainoa tänä jouluna. Mutta nyt se on perinteisesti sillä tavalla, en tiedä, oletteko te tottunut, mutta kyllä jos pukki on näin pitkän matkan tullut, että ihan tänne asti ja porotkin on jouduttu jättää sinne yksin, eihän täällä mitään jäkälääkään ole, että aika huonolla jotain herneitä niin siellä nakertaa vissiin, mutta kyllä joku laulu pitäisi nyt pukin saada. Joulupukki, valkovartaa vanha lukki. Eikö taakkaa paina selkää, käyppänään me emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, hukkalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kirkit lapset, kirkas silmä silkohapset. Pukkihan vastaisi jotenkin sillä tavalla, että kiitos, kiitos, kiltit lapset, kirkas silmä silkohapset. Mites se menikään, muista? Pukilla vähän nyt alkaa ikään painaa sen verran tänne. Janottaa pukkia sen verran, ettei pysty. Tässä on teille, nyt on unohtunut, nyt kyllä ollut sen verran rankka matka tässä valitettavasti. Mutta kiitos, oli kaunis laulu kyllä. Kyllä tänne kannattaisi useamminkin tulla käymään. Aika lämmin on vaan, että ehkä täytyy ensi kerralla miettiä tätä asustusta uudestaan. Mutta toisaalta olihan tuossa matkalla kyllä kylmä. Miten on se tonttu? Oliko meillä, pitikö tästä lähteä seuraavaan? No niin, kyllä ottaa yksi valokuva pukin kanssa. No ilman muuta, jos pukin polvellehan perinteisesti pitäisi tulla istumaan kanssa. En mä tiedä, uskaltaako Sylin istua, Niin, mutta tähän lähti Juusaa tullut. Ilman, mennään vähän sinne päin, niin tähän mahtuu enemmän. Tulkaa vaan tähän.